Tossa näkyy tollanen niinku suihkulähteen vesiputous, missä ei oo siis vettä. Sitten tulee täältä alas. Menee tästä alas tonne noin. Se menee tonne ja tossa on tollanen kurvi. Ja sitten se vesi menee täältä tänne. Sitten kurvista. Ja se kurvin loppu näkyy tossa. Näettekö? Se loppuu niinku tohon. Ja sitten tulee niinku vesiputous. Ja se vesiputous on tän verran korkea. Hyi helvetti, mua pyörittää nyt jo. Jek. Talk in English. Tosta jos zoomataan, tuolla on tommonen tolppa. Tää on jokseenkin aika korkea, niin helvetti. Welcome to the jungle.